Luonto yllättää joka kerta. Koivun kuoren sisällä kasvaa tuommoinen kukka. Nuorttijoen kalastus alkoi melko heikosti, kun ekat 3 päivää olin kuumessa ja Miska oli yksin kalastellut ja ei ollut kamera mukaan, että ei tullut saaliin videoita. Mutta parannuin ja matka oli kohti Korvahautaa ja siellä ehkä se parisen tuntia olin kalastellut eikä oikein tärpännyt ja olo oli sen verran heikko, että ei viittinyt hirveän kauan olla vedessä. Saat mut 10, jos istut paljalla persellä tähän muurahaispäin. Ei lähde vai? Ei sitten. Toisen päivän kohteena oli Haukijärven nivat. Siellä ei myöskään pahemmin tärppei tullut. Tie alkoi olla sen verran huonossa kunnossa, että piti jättää auto tuonne taakse ja olla nyt kävelemässä kohti Ainijärveä. Mitäs kalamiskaa me saadaan sieltä tänään? Isoja ahvenia ja taimenia. Toivotaan. Perhokamppet jäi nyt autoon ja on virvelit mukana. Kävelän suoraan, kunnes järvi tulee vastaan. Jahas. Juu. Tää sen parempaa onko? Musta tee. Ei ole sponsoroitu, mutta tällainen mustikka valkosuklaalla. Kaurapatukka. Aika hyvä. Pienet nokoset tosta. Oi. Mä just söin mun ihanan välipalapatukan, niin mitä sitten mä elämästä tarvitsee? Ei vittu. Kuuliksä? Soitu 50-senttinen Harri. Joo. Nyt ylös. Eikö nyt se huutaa meitä? Jumalauta, nyt kuule poika, perse ylös. Eikö sä kuule tota Harrin laulua? Mä en ymmärrä mitä näitä nykynuoria vaivaa. Ei kalaa kelpaa. Ai niin, jos se virveli muuta. Päivä 3 alkaa olla siinä. Ei tullut mitään fisu, vaikka kyllä mä melkein myönnän, että mä kuulin Harjuksen laulun, mutta ei sit napannut. Käytiin kuitenkin tossa lähellä meidän erämökkiä kokeilemassa yhtä paikkaa ja... Äkki löysät pois. Oh, mikä hyppe. Iskalle oli sitten napannut pieni kala. Ottiko mustaan vai? Ruskea.
Päivä 4 lähti käynti. Ollaan menossa nyt Salaseelle spotelle. Mitä siellä kalaa on luvassa? Tammukoita ja harjuksia. Tammukka. Aika tumme kuule. Jahas. No nyt on kyllä semmonen, että aika pieni. Ostana. Tummat kyllä. Moikka kaverille. Mihis matka oli? Ostana koe. No. Hoppa. Ei se kuule halua mennä uimaan. No, sinne meni. Toivot, ettei ketään meistä putoa. Se on niinku vaikea leveli. Hop, hyvä. Hoppa. Oi, oi. Hop. Oh. Oho. Aha. Päivä 5 lähti käyntiin. Ja oli matka kohti Canyonia. Kevyt 5 kilometrin lenkki. Ja sitten ensivaikutelmat. Nyt kannattaisi ajatella, että oliko tää se polku, miten meidän piti mennä, kun minusta tuntuu, että tää on väärä polku. Joo, tää polku oli melkoisen rankka, että niin kuin huomata, että tästä pitäisi jostain alas päästä. Minusta tuntuu, että me kyllä lähdetään vähän kiertämään, kun näyttää ehkä pikkasen liian jyrkältä. Vai mitäs sä sanot? Kai me jostain kierretään. Kyllä, vähän pakko. Ei tosta Erkkikään mene. Katsotaan. Ja matka alkoi kohti alamäkeä. Ja tämmöisissä paikoissa just pitää muistaa, että ei ole mihinkä kiire. Ottava oma aikansa. Canyonin matka alas kesti sen 15 minuuttia. Olin kuitenkin kuvannut koko sen matkan ja nopeuttanut videon, jotta olisi mukavampi katsoa. Oho.
Oi, oi, oi. Kato. Nyt sitten täällä on tosi iso reiki. Mä heitän vavan tonne. Ja sitten teen näin. Tee saman jutun. Oi oi, nyt mä lähdin. Noniin. Harri mun mielestä. No niin, harjus. Toinen, hei, otti! Kun mulla oli vapaa noin. Mä sain videolle, mitä ihmettä. Joo, vähän isompi. Kato. Kaverilla on taas tarppi. Nyt tää vaati kyllä. Nyt on iso. Onko se mittaharjus? No niin, oos. Oh. 28.
Hyvän näköinen. Niin. Vähän vaikea ottaa. Haluatko ottaa kuvaa? Totta kai. Nyt on. Tuu lähemmäs. Kaa tänne päin. Noniin. Aika kiva paikka. Mikäs kala seuraavaksi? Kyllä taimenta ollaan niinku hakemassa. Kyllä mä mun mielestä haukosti mittaharreja saanut. On nekin ihan kivoja, mutta se iso taimen olisi. Kyllä se taimen ois. 50 senttiä. Viimeinen päivä. Huomenna lähdetään jo ajamaan kohti Turkua. Viimeisenä paikkana toimi Hirvashauta ja kevyt pari kilometrin kävely mettään läpi ja katsotaan. Kaveri otti molemmat perhot. No mä ihmettelin, että se näytti niin oudolta, se pyöri silleen oudolta. No mä katoinkin just. Laitat tuonne haaviin. Aika komea. No niin. Tuoles nyt 50 sit takaisin. Oh. Uskaks tähän koskee? No Miska? Mikäs steikki kaverilla oli? Jumalauta mikä.